Hyvä Vespa tässä taas, morjes ja tervetuloa uuden videon pariin. Kanava voi tilata, jos tämmöiset jutut kiinnostaa ja näistä saa tykätä ja videoita jakaa tietysti. Nyt on todella mielenkiintoinen aihe taas, nimittäin mä oon laittanut varmaan tuohon otsikkoon, että Game Over, Trump voitti vaalit, koska tämä näyttää aika reilusti nyt siltä, että Trump on pelannut niin sanottua 4D-chakkia taas tässä. Nimittäin tuossa eilen yöllä Suomen aikaa joskus, en tiedä mitä aikaa, mutta kuitenkin tuossa yöllä tuli sitten tieto, olikohan kello 2 yöllä, kun mun tietoon tuli, että Trump on koitettu salamurhata Floridassa olevalla golfkentällä. Eli se on vieläkin elitin piikkinä lihassa ja deep state, niin sanottu deep state pelkää Trumpia, koska hän on muutos. Ja sitten, eli tämä vanha elitti, mikä halusi pysyä vallassa, niin he pelkää Trumpia. Hän on koitettu salamurhata, joka taas vahvistaa Trumpin persoonaa ja ihmisten fiilistä Trumpista, että se on vahva tyyppi ja niin edespäin. Mä kerron siitä ammista kohta vähän lisää, mutta tämän lisäksi, mulla on täällä kirjoittanut yleensä muista, tässä ei lue edes tuosta, joo. Tämän lisäksi Kamala Harris on huijannut siinä vaaliväittelyssä, mikä oli tuossa, pidettiin vähän aikaa sitten. Hän ei oikein suostuvainen ollut mihinkään vaaliväittelyihin tulemaan, ja niillä on ollut Trumpikaa kovat neuvottelut, että mihin mennään ja muuta. Koittanut tehdä sopivia tasapainoisia ehtoja, ja vaikutti siltä, että Kamala ei suostu mihinkään, mutta oli nyt tämä ABC:n kuitenkin vaaliväittely, mihin hän sitten suostui tulemaan. Ja nyt on selvinnyt, että hän on huijannut siinä vaaliväittelyssä. Hän on ilmeisesti saanut kysymykset etukäteen, ja hän on saanut sovittua siellä ABC:n kanssa sillä tavalla, että Trumpia faktat tsekataan, mutta häntä ei faktat tsekata ollenkaan. Eli erillinen pyytä, että häntä ei saa faktat tsekata, Trumpi pitää faktat tsekata. Eli tällä tavalla. Ja sen vaaliväittelyn kun katsoi, niin siinä hän näki, että siinä oli 3-1. Eli ei ollut pelkästään Kamala vs. Trump, vaan siinä oli myös ne juontajat, oli Trumpia vastaan ja haasto Trumpin juttu ja faktat tsekkasi siinä livelähetykset. Eihän näin, ei tämmöistä ole olemassa. Ja sitten kun vähän lähti selvittämään, mä tein sitä viimeksi video, jos ette nähnyt, niin se kissan ja koiran syöntikeissi, niin siihen on ihan paljon faktoja. Käykää katsoa se video, eli siinä kertaa se, että missä Trump oli oikeassa, että siellä oikeasti haitialaiset syö kissoja, koiria ja hanhia ja tämmöisiä. Siinä on, mä sen verran korjaan sitä alkua, että siinä on alussa semmoinen videoklippi yhdessä vaiheessa, missä poliisi pidättää naisen, joka oli syönyt kissaa. Mutta se ei ole sieltä Springfieldistä, vaan se on noin 170 mailin päästä. Eli joku yli 200 kilsan päästä, että se ei liity siihen keissiin. Se ilmeisesti ei ole haitilaistaustainen myöskään tämä nainen. Sen voitte unohtaa, mutta okei, jossain muuallakin näköjään kissoja voidaan syödä. Mutta siinä on paljon klippejä muun muassa sieltä City Hallilta, eli kaupungintalolta, missä huolestuneet kansalaiset kertoo, miten siellä asiat on huonosti. Siellä on nainen sitten on myös kertoo yhdessä haastattelussa, että on nähnyt irrotetun sijaanpään kadulla ja niin edespäin. Että siellä oikeasti tapahtuu asioita. Että se ei ole vaan mikään Trumpin keksimä juttu, vaan Trump on kuullut sitä, että siellä oikeasti kansalaiset huolissaan siellä jotain pitäisi asialle niin kuin tehdä. Tämä oli se juttu. Niin se video voitte katsoa mun kanavalta, jos ette ole vielä katsonut, niin se löytyy sieltä uusimmista videoista. Mutta joo, game over, Trump voitti vaalit. Trumpia tosiaan koitettiin salamurhata tuossa. Eilen yöllä tuli tietoa Suomessa joskus 2 aikaa tai jotain, sain tuon tiedon. Mutta se on aika mielenkiintoinen. Tosiaan oli Trumpillahan suojelu päällä, silloin Secret Service, useampia tyyppejä. Ja se oli golfaamassa Floridassa. Ja siellä kun se menee sitten vaikka, no tässä tapauksessa oli menossa nelosreijältä vitosreijälle, niin ennen kuin hän menee sinne vitosreijälle, niin sinne menee ainakin yksi Secret Service-agentti jo turvaamaan ja katsoa, onko sen turvallista mennä. Tässä tapauksessa oli mennyt ainakin yksi agentti, ja hän oli sitten siellä bongannut henkilön, joka on sieltä jostain aitojen välistä. Siellä on ilmeisesti semmoista kana-aitaa, miksi sitä kutsutaan, semmoista verkkoaitaa käsittääkseni. Se voi olla munkin tyyppistä aitaa, mutta mun ymmärryksen mukaan se oli semmoista verkkoaitaa. Niin, tämä agentti näki sieltä kauempaa, että siellä on tyyppi aseen kanssa, niin kun laittaa sitä aidasta ja tukee siihen aitaan.
sitä asetta. Ja ilmeisesti tämä agentti oli sitten ampunut tätä tyyppiä, joka sitten lähti karkuun. Ja tästä on nyt kahta eri tarinaa. Media on ilmeisesti sekoittanut vähän informaatioita, että on toinen tarina, että se oli jättänyt sinne puskaan AK-47 ja sitten GoProon. Siellä oli kaksi reppua, missä oli sitten GoPro muun muassa ja muuta. Se tarkoitus oli muun muassa kuvata se, kun se murhaa Trumpin. Niin kuin tälleen. Ei onnistunut siinä. Eli toisen tarinan mukaan ne treput ja muut aseet jäi sinne. Toisen tarinan mukaan, kun se otettiin autosta myöhemmin kiinni, se pääsi juoksemaan autolle ja pääsi karkuun. Ja kun ohikulkija oli nähnyt hänet, kun hän oli juossut autolle ja oli ottanut rekkaristakin sitten kuvan, kerennyt ottaa tämä ohikulkija, niin se oli sitten kertonut ilmeisesti Secret Serviceille tai poliisille, mikä oli sitten myös hälytetty tänne, niin poliisi myös paikallinen poliisiapu, niin ne oli sitten piirittänyt koko alueen, niin kuin estänyt kaikki risteykset liikenteen sieltä poispäin, eli se sitten saatiin myöhemmin kiinni se tyyppi sillä perusteella, tiedettiin mikä auto silloin, ja sitten se otettiin sieltä kiinni. Ja toisen tarinan mukaan tosiaan sitten sieltä autosta olisi löytynyt nämä GoProt ja aseet ja muut, tai voi olla, että se sitten ase oli siellä, ja GoProt oli autossa tai jotain tällaista, että se niin kuin ase jäi puskaan ja GoProt oli autossa, mutta tämmöistä informaatiota kuitenkin, sitten kuitenkin nämä oli otettu talteen, nämä välineistöt, sillä oli myös joku tähtäin siinä AK-47, vissiin semmoinen parempi tähtäin, että voidaan kauas ampua. Ja tästä yksi henkilö, joka on toiminut poliisilla ja myös sitten armeijan tehtävissä, amerikkalainen tyyppi, niin hän puhui siitä, että tämä ei ole mikään sattuma juttu, että porukka lähtee nyt vaan, niin kuin, joku hörhä lähtee koittaa ampua Trumpiin. Ensinnäkin tässä on kaava. 60 päivää sitten oli tämä eka, muistaakseni. Siitä on ainakin yli kuukausi, joku sanoi 60 päivää, en tiedä pitääkö paikkansa, mutta joka tapauksessa niin vähän aikaa sitten Trumpia koitettiin salamurhata ja se osui korvaan, se luoti. Ja se parani aika hyvin. Se ilmeisesti meni tuosta korvaan, kun tuossa on tuommoinen pehmeätä, niin sehän paranee nopeasti. Sama jos tuohon pistetään reikä ja sitten sä et käytä korvakorun vähän aikaa, niin se kasvaa umpeen. Jossa oli vertailtu, että se on nyt salaitoterä, että niin kuin Holyfield, kun purastiin palane irti korvasta, niin se ei parantunut koskaan. No sitten ensinnäkin Holyfieldit lähti palanen tuosta, se lähti tästä reunasta ja se meni tuonne keskelle, eli tuosta lähti niin kuin sinne palanen. Niin ei se tietenkään kasva, mutta Trumpille ei lähtenyt mitään palasta, vaan se luoti meni tuosta keskeltä läpi ja sitten vähän sama kuin tekisi tuohon reijä, eli se lähtee sitten kasvaa siitä. Mä en tiedä, tikattiinko se tai jotain, mikä se homma nimi on, mutta se parani kuitenkin. Ja joka tapauksessa tässä on kaava. Trumpia koitettiin murhata nyt ja sitten 60 päivää uudestaan. Ja tämä puhuu myös siitä, puhuu myös siitä asevalinnasta ja muuta, että se ei ollut paras kyllä se asevalinta, mutta mun mielestä AK-47 on kyllä tosi tarkkaa ase. Meillä on armeijassa, pionkkina ollut armeijassa, niin siellä on ainakin AK-47 käytetty ja se on tosi tarkka myös pelkästään siellä omalla tähteen. Tietysti kauemmas, jos ampuu, niin pitää olla sitten parempi tähti ja täällä oli ilmeisesti ollut joku kikaritähtäin siinä. Joka tapauksessa, niin hän sanoi, että tässä on nyt kuitenkin tämmöinen kaava, että tätä tapahtuu enemmän, niin se on luultavasti jonkinlaisen tiedustelupalvelun. Hän epäili Iranin tiedustelupalvelun, jostain syystä ilmeisesti jossain jota tietoa on ollut Iranin tiedustelupalvelu, mutta mä veikkaan, että tämä on inside job, eli tässä sitten tietysti koetaan syyttää jotain Irania, mutta tämä on näiden deep state, mihin kuuluu sitten kamera ja Joe Biden ja Hillaryt ja Rumsfeldit ja Rockefellerit ja kaikki, ne on näissä samassa porukassa, eli tämä on todellinen salaliitto, ja JFK:n salamurha liittyy samalla tavalla, niin kuin siellä oli silloin sen aikainen deep state murhautti sen. Mutta Trump ei nyt saa millään niin kuin pois pelistä, ja hän sanoi, että tässä on kyllä jonkinlainen tiedustelupalvelumeininki, koska Trump ei ole sille, että se menee joka keskiviikko samaan aikaan, niin golfaa samaan paikkaan, vaan se on niin kuin, ainakin tämän henkilön mukaan. Eli se tiedustelupalvelu muuttaa niitä aikoja ja rytmejä välillä, ja sitten, ettei ole koko ajan sama, tiedätkö, että sua voidaan seurata, että okei, se menee aina joka keskiviikko tänne, niin se ei onnistu. Niin hän epäilee, että tässä on pakko olla joku tiedustelupalvelu meininki, että joku tyyppi on sitten käynyt, on vaikka ollut siellä katsomassa ja sitten käynyt ilmoittamassa, että se tyyppi menee aseen kanssa sinne oikealla hetkellä.
Tai ehkä se on ollut siellä pitempään aikaa se tyyppi, ja sitten se ase on ollut jossain kassissa ja ottanut se aseen sieltä kassista ja repustella jostain, tiedä. Reppuhan se ei mahdu, eli se on taittoperä. Mutta joka tapauksessa niin hän epäilee, että se olisi jonkinlaista tiedostelupalvelumeninkin. Se voi myös olla, että tämä tyyppi on tiennyt, että Trump käy siellä Floridassa välillä golfaamassa, ja ehkä se on ollut siellä vaikka 3 viikkoa joka päivä tiettyihin aikoihin, niin asunut jossain hotellissa ja vaikka käynyt siellä vetää aina sämpylää ja ollut siellä useita tunteja ja ottanut joku päivä, kun Trump tulee kohdalleen, niin sitten tälleen. Mutta sieltä näki myös siitä mihin se laittoi sen aseen, niin sieltä näki myös nelosreijälle. Ja Trump oli tulossa vitosreijälle, missä oli tämä tyyppi, Secret Service-agentti oli pongannut tämän tyypin. Ampun häntä kohti, se oli lähtenyt karkuun sitten. En tiedä, onko osunut, mutta ainakin on lähtenyt karkuun, päässyt autoon ja niin edespäin, niin voi olla, että ei osunut ollenkaan, mutta pelästyi ainakin siinä. Ja sitten hänet sai ilmeisesti paikalleen poliisi, sai kiinni, mitkä oli hälytetty Floridan poliisit apuun sitten. Eli tämmöinen keissi, ja mä en näytänyt tästä vähän informaatiota. Mä nyt tuossa kerroin teille aika lailla, kun mä en mitään uutisjuttuja näytä tuohon, mutta tässä on Trumpin oma tiedote asiasta eiliseltä tosiaan. Eli tämä on syyskuun 15. päivä. Olet from Trump. There were concerts in my vicinity, but before rumors start spiraling out of control, I wanted you to hear this first. I am safe and well. Eli hän kertoo, että laukauksia oli hänen läheisyydessään. Ja sitten että ennen kuin nämä huut alkaa leviämään, niin hän haluaa vaan kertoa, että hän on turvassa. Hän on turvassa. Ja hän kertoo, että hän ei tule koskaan luovuttamaan. Eli hän ei niin kuin vaalipelistä lähde kyllä pois, on aivan selkeä. Ja hän lähettää kaikki hänen rakkautta ja tukea sitten muille. Eikö hän rakastaa kaikki, jotka tukee häntä, näin hän sanoo tässä. Ja hän haluaa yhteyttää rauhaa ja rauhaa vaan, ja tehdä Amerikasta uudelleen hyvä. Suojelkoon Jumala teitä kaikkia, ja siinä on Trumpista allekirjoitus. Orat, eli tämmöinen keissi oli, ja sitten tässä on nyt tämä, joka on saatu kiinni. Hän on Ukrainan tukija muun muassa, ja on sitten Twitterissä halunnut, että ilmoittanut, että Ukraina tuetaan ja tälleen. Ei se nyt liity mihinkään, aika moni tukee Ukrainaa, että ei se tarkoita, että nyt jotenkin pitäisi yhdistää Ukrainaa ja ampumista ja väkivaltaa tietenkään, että ei se liity asiaan mitenkään. No hän on kuitenkin Ukrainan kannattaja, ja täällä sitten sanotaan, että hän on jossain vaiheessa ollut Trumpin kannattaja, mutta hän on demokraatti kuitenkin sitten ollut nykyaikana, eli hän on äänestänyt viimeksi demokraattisesti tai noissa New Yorkin demokraattiprimereissä. Eli hän on demokraatti kuitenkin ollut, ja se nyt olisi aika naurettava väittää, että trumpilainen ampuu Trumpia, että sehän on niin kuin ihan käännetty ympäri. Eihän silloin trumpilainen, jos ampuu. Ja hän on ollut demokraattien kannattaja. Eli tässä on selvästi nyt demokratia on uhattuna vahvasti nyt tässä. Ja nyt se todellakin on uhattuna se demokratia. Että siis kansahan valitsee siellä presidentin, ei media, ei jotkut radikaalivasemmiston väkivaltaiset terroristit, vaan se on täysin kansa, kun valitsee sen. Alright, sitten tässä on tosiaan uutisia ollut sitä, että nyt tämä moderaattori, eli tämä yksi toinen niistä juontajista, niin myöntää siellä, että kyllä, että se fakta-tsekkaus oli kohdistettu vaan Trumpia kohtaan. Eli tämä oli selvästi puolueellinen juttu. Ja Kamalan kampanja on nyt isoissa ongelmissa. Siellä on pillipiheltä ja tosiaan tullut ulos sitten myös ABC:ltä, että ABC on ollut mukana niin kuin Kamalan kanssa tässä kampanjassa. Ja tarjonnut hänelle sitten apua tässä väittelyssä sillä tavalla, että se väittely on ollut siinä vaiheessa puolueellinen, eli täysin niin kuin, näinhän nämä demokratit tekee, että huijataan vaaleissa ja niin edespäin.
Ja siitä on paljon todisteita, sitäkin aina toistellaan sitä valhetta, että ei ole mitään todisteita tästä, aivan hörhöväite, että vaaleissa olisi huijattu, ei mitään todisteita. Jos ei ole mitään todisteita, niin miten mä sain 1,5 tunnin paketin sitä tehtyä? Mä tein 1,5 tunnin videon, mikä löytyy Odysseesta ainakin vielä siitä, mitä vaalis huijattiin. Se on täynnä todisteita. Jos niitä todisteita olisi yhtään, niin se video olisi 0 minuuttia pitkä. Mä en puhu itse siinä mitään siinä videolla, mä näytän vaan niitä todisteita, mä oon kerännyt kollaasin 1,5 tuntia. Mutta joo, se on sitten toinen juttu se, ja siitä on paljon sitten tullut myös. Ja Trump on sanonut myös, että hän haluaisi, että joku uutiskanava tekisi sitä spesiaalia, että hän voisi esittää nämä kaikki todisteet ja tälleen. Niitä on valtavasti. Mutta joo, tämä on niin kuin fasismia ja tämmöistä näin, täysin tämmöistä niin kuin salaliittomeininkiä nyt tämä. Ja tämä on tämä ABC-tietovuotoja on myöntänyt, ja nyt kun tämä on myöntänyt tämä juontaja itse myös. Täällä on sitten myös tietovuotoja, joka kertoo vähän enemmän asiasta, eli hän on ensinnäkin kirjoittanut tämmöisen affidavitin. Eli hän on valan vannoneena allekirjoittanut, että hän puhuu totta, ja tämä on niin kuin nyt oikeas juttu. State of New Yorkilla hän on paljastanut tämän tiedon. Eli tämä ei ole mitään sillä tavalla, mitä uutisissa oli aina, että nyt joku anonyymi tyyppi kertoo Trumpista, ja sitten ne aina uskottiin ilman mitään, niin kuin, ei ollut mitään tämmöisiä allekirjoitettuja juttuja tai muita, niin nehän oli selvästi aina valheita. Ehkä osa piti vähän paikkaansakin, mutta tämä on nyt ainakin selkeä homma, eli hän on tehnyt affidavitin. Ja ja hän on sen lisäksi myös lähettänyt itselleen kirjatun kirjeen, jonka hän on postimerkinnyt 9. päivä, ja se pysyy avaamattomana, kunnes sitten tulee enemmän tutkintoja. Eli sillä tavalla hän pystyy myös todistamaan, että hän on niin kuin tämä päivämäärä, onko tämä sitten ennen sitä vaaliväittelyä vai sen jälkeen, koska se vaaliväittely mahtoi olla. Jos se on ennen, niin silloin tämä aikamäärä niin on tavallaan sitten myös ihan sama, onko se jälkeen vai ennen, koska hän on kuitenkin siellä ollut ABC:llä töissä ja hän on pilviheltäjä tässä. Hän on lähettänyt myös Federal Expressissä paketin, mikä on saapunut 10. päivä hänen. Tämä on tämmöisiä tietynlaisia varatoimenpiteitä. Hän on myös tälle New Yorkin puhujamiehelle Mike Johnsonille lähettänyt myös kirjeen tästä. Kirjatun kirjeen. Ja tämän lisäksi hän on myös salanauhoittanut useita keskusteluita, jotka todistaa, että Harrisin kampanja vaati faktatsekkausta ainoastaan Donald Trumpille, mutta myös vaati, että missään tapauksessa Harrisin kampanjaa ei saa faktatsekata. Myös vaati tiettyjä kysymyksiä, mitä missään nimessä ei saa esittää Harrisin kampanjalle. Eli täysin puolueellista toimintaa, että on kielletty kysymyksiä. Pystytty, että okei, nyt ei saa, esimerkiksi Joe Bidenista ei saa kysyä mitään ja niin edespäin. Eli tämähän on täysin puolueellista ja tämä on game over. Eli ei Trumpi tarvitse suostua enää mihinkään vaaliväittelyyn, jos hän ei halua tämmöisen huijareiden kanssa. Ja en mä usko, että Kamala uskaltaisikaan tulla enää tämän jälkeen mihinkään vaaliväittelyyn. Ja itse asiassa mun mielestä tässä vaiheessa niin kuin, tämä on niin kuin done deal. Ei tässä vaiheessa niin kuin pitäisi olla Kamala edes ehdokkaana, koska hän on huijannut jo ennen äänestämistä. Nyt ei ole äänissä huijattu, vaan on näissä kaiken maailman tämmöisissä huijattu. Ja hän tekee nämä statementit tosiaan valan alla, eli häntä voidaan sitten, jos hän olisi valehdellut tai muuta, niin hän voisi saada rangaistuksen siitä. Eli tämä on niin kuin legittiä homma. Ja hän vannoo tässä valaan ja niin edespäin. Ja hänellä on tosiaan äänitteet, että tulee varmaan kuulee jossain vaiheessa.
Niin tuossa on samat tiedot. Ja sitten ja tuon lisäksi, että kiellettiin tiettyjä kysymyksiä esittämästä, niin tämän lisäksi Kamala Harrin kampanja on sitten vaatinut tiettyjä esteitä kysymyksiin. Eli no tässä on just, että ei saa kysyä mitään Joe Bidenin terveydestä. Ei saa kysyä mitään liittyen hänen työhönsä, kun hän oli Attorney General San Franciscossa, ja se ei kestä päivävaloa todellakaan, hän oli siellä tehnyt todella huonoja päätöksiä, sen takia siitä ei saa kysyä, koska pelkästään sen kysyminen, vaikka hän sanoisikin kaikki huijaisi heitä siellä, että okei, hyvin meni ja oli hienosti, niin Trumpi kyllä tietää, mikä homma on nimi, niin Trumpi pääsi siinä sitten ääneen. Mitä hänen veljensä liittyen ei saa kysyä, jota syytetään nyt tänne miljardien dollarien rahanpesusta, veronmaksajien rahaa on pestyä, niin edespäin käytetty. Okei, eli mielenkiintoista. Eli hänen niin kuin veli on myös sitten korruptioäijä. Ja sitten on tämmöinen ilmapiiri ollut, että selvästi on ollut niinku biaset, eli on selvästi niinku puolueen ollut Trumpia vastaan, eli siellä on, niinku, on niinku suunniteltu sitä käytännössä, että niinku mikä siinä väittelyssäkin näkyy, niin että Trumpia haastetaan ja sitten haastetaan ja sitten Kamala ei haastettu ollenkaan. Se annettiin vastata ja jatkokysymyksiä mitään. Niinku. Se jätti vastaamatta muun muassa Kamala kysymyksiin välillä, se kielsi ne kysymykset ja sitten ei niin kuin vaadittu sitten tarkempaa vastausta, sen jälkeen mentiin vaan eteenpäin. Ja sitten Trumpille oli muun muassa se, että minuutti aikaa vastata, annan sinulle minuutin aikaa vastata tähän. Ja tälleen lyhyt aika annettiin Trumpille ja sitten Kamalalle ei ollut mitään aikarajoja, että mielenkiintoista. Ja tämän tarkoitus on jakaa sitten läpinäkyvyyttä, että mitä oikeasti tapahtui siellä taustalla ja huolia liittynä ABC:n toimintaan. Hän on toiminut ABC:llä 10 vuotta teknisessä ja administraatioasemissa, mikä sitten toi onkaan suomeksi, miten nuo nimikkeet sitten kääntyykään, en tiedä sitten siitä. Ja hän on sitten 96 vuodesta asti, on sitten tarkkaillut, miten pikkuhiljaa tuo ABC on kääntynyt semmoisessa agendajournalismiksi, missä ei ole niin kuin, että ei ole enää semmoista niin kuin agendatonta, vaan on enemmän niin kuin sitten ruvetaan, puhutaan silloin mielenhallinnasta. Eli ei kerrota, miten asiat on, vaan kerrotaan, mitä asioista pitäisi olla mieltä ja niin edespäin. Ja hän sanoi, että hän ei itse kannata Donald Trumpia, mutta tämän tarkoitus on vaan nyt kertoa totuus näistä asioista. Sellainen. Ja tästä sitten on uutisjuttu tästä Lindsay Davisin, eli tämä toinen juontaja, administraattori siellä, niin moderaattori, mikä oli kai keskustelussa, niin hän myöntää, että Trumpia kohtaan oli vaan sitten tämä faktatsekkaus. Tässä ei varmaan sitten näistä muista puhuta, mutta katsotaan sitten, mitä enemmän, tuleeko tästä enemmän sitten juttua ja muun muassa, että oliko Kamala Harris saanut kysymyksiä etukäteen. Se nyt on vielä auki. Sitä ei näissä ainakaan lukenut. Mennään sitten eteenpäin. Ja Trumpi tässä sitten puhuukin, tästä on uutisoitu, Iltalehti vai Iltasanomat uutisoi siitä, että Trump ei suostu enää seuraavaan väittelyyn. Ja joo, se on käytännössä näin, ja miksi enää tarvitsisikaan näiden tietojen valossa osallistua tai ottaa Kamalan kanssa mitään yhteistä väittelyä, niin mun mielestä ei niin kuin huijarin kanssa ei tarvitse osallistua mihinkään. Mutta pointti on siinä, että näitä on aikaisemmin neuvotteluja käyty, ja Kamala ei ole suostunut ja on jättäytynyt muutamasta, mitä on sovittu yhdessä, niin ei ole sitten tullut niihin, tai niin kuin on kieltäytynyt. Ja Trumpi tässä on sitten omassa viestissään kertoo, että
että kun on ottelupalkinnosta ja sitten tota, toinen voittaa, niin sitten selvästi huudellaan, että haluan uudelleen uusinta ottelun niin edespäin. Ja sitten nämä tulokset näyttää siellä, että nämä pollit ja gallupit näyttää siellä, että Trump on selvästi voittanut. Siellä on erilaisia gallupeja ollut, mutta mäkin olen katsellut muutamia, niin suurin osa sanoo, että Trump voitti sen väittelyn, ainakin mun ymmärryksen mukaan. Ja tota, hän kertoo tässä sitten, että Kamala ja hullu Joe on tuhonnut tämän maan. Siellä on tuotu miljoonittain näitä laittomia, hän puhuu kriminaaleista, siellä on tullut sitten rajan yli paperittomia, eli laittomia maahanmuuttajia, eli ei ole tsekattu taustoja, siellä on voinut tulla ihan murhaajat ja raiskaajat ja muut sieltä helposti yli. Se ei tarkoita, että kaikki on siellä pahoja tyyppejä, mutta osa heistä on, koska taustoja ei ole tarkastettu. Ja se on aiheuttanutkin siellä ongelma muun muassa siellä Haitin alueella, mistä mä teinkin viime videoon. Anteeksi, siellä Springfieldin alueella, mihin on tuotu sitten 100 000 Haitista. Se on aika iso määrä yhdelle alueelle tuoda kansaa, missä harjoitetaan muun muassa vuuruta ja syödään kissoja. Se kuuluu heidän kulttuuriin. Ja sitten se, että muutetaanko niitä tapoja Amerikassa, niin se on sitten vähän eri asia. Ilmeisesti kaikki ei ole muuttanut. Se on sitä aiheuttanut ongelmia. Siellä on tosiaan niin köyhiä alueita siellä, että tota, ei ole vaan niin kuin ei pääse ruokakauppaan ja tällaista, niin sitten on pakko ottaa kissakadulta syödä. Ja tota, tosiaan näitä ei ole tarkastettu. Ja inflaatio on aiheutunut myös sitten Kamala Harriksen aikana ja niin edespäin. Ja siellä on kaikki, niin kuin työllisyys on huonontunut ja niin edespäin. Trumpin aikana oli paljon paremmat tilastot. Mä voisin näyttää tässä teille nyt sitten tilaston. Pieni hetki, tota mä... No mä en nyt kaivele sitä tähän, mutta voin jossain videolla näyttää sitten. Tilatkaa kanava, niin mä näytän sen jolla videolla. Siinä on vertailu Kamala Harriksen Bidenin vaalikautta Trumpin vaalikauteen, niin tota, Trumpin aikana oli asiat paremmin, muun muassa rikollisuudessa. Ja hän sanoi tässä, että hän ei suostunut, hän ei tullut Foxin väittelyyn ja kieltäytyy NBC:n ja CBS:n vaaliväittelystä. Eli näitä keskusteluja on käyty Foxin, NBC:n ja CBS:n ja Trumpin ja Kamalan välillä. Ja Kamala on sitten kaiken maailman ehdotuksia koittanut siellä laittaa sitten. Ja tota, ei ole suostunut sitten semmoisia, että olisi ollut tasapainoisia juttuja, niin ei ole suostunut. Muun muassa mikkien käyttöä ja tämmöisiä, että hän olisi halunnut päästä huutaa päälle ja tämmöistä näin, niin tota, niihin ei ole sitten suostuttu. Ja on kieltäytynyt näistä. Ei ole. On ollut vaikea pitchina niin sanotusti. Tässä sanotaan, että Kamalan pitäisi tota, nyt fokusoitua siihen, mitä hän on tehnyt viimeiset melkein 4 vuotta. Eli hänen pitäisi nyt saada oma maansa kuntoon ja keskittyä siihen. Ei tule olemaan 3. väittelyä. Eli ensimmäinen väittely oli Joe Bidenin ja Trumpin välillä, ja nyt oli sitten 1 väittely Kamalan kanssa. Ja tota, tosiaan, kun ei suostunut faktatsekkaamaan sitten tota Kamala Harrista ollenkaan, ja olikohan nyt Yle vai mikä teki jutun, että Trump valehteli 31 kertaa ja niin edespäin, bla bla bla. Mutta niistä väitystä Trumpin valheista on moni onkin sitten totta, eli ne on valheita ne, että Trump olisi valehdellut niin paljon. Se lista pitäisi käydä läpi, mutta nimittäin täällä on, sitten siinä oli, että Kamala valehteli kerran. Se oli ihan niin kuin maun vuoksi oli laitettu 1 sinne, että vaikuttaisi tasapainoiselta, mutta 25 kertaa. Ja osa näistä valheista on sitten semmoisia, mitä väitettiin, että Trump valehtelee. Eli se 31 lista, niin tästä varmaan tippuu 10 Trumpilta ainakin siitä pois sitten samalla. Mutta tota... Eli sehän on koko ajan koittanut selittää, että Kamala, että hän oli jotenkin keskiluokan lapsi ja niin edespäin. Ja tämä väite ei ole edes totta. Se on tota... Mun mielestä megakeli. Täällä on nämä lähteet myös, että mä en nyt näytä rupea erikseen availemaan, mutta mä näytän nyt teille tuossa
jos haluatte itse käydä, niin mä linkkaan tämän kyllä vielä tuonne, mutta tuossa on toi jo. Siinä näemme tuon. Niin tämä on Federalistin sivuilta. Niin, no tässäkin Harris koko ajan sanoi, että joo, nämä leikkaukset, mitä Trump teki silloin pressana ollessaan näihin veroihin, niin että ne olisi auttanut miljardöörejä, mutta kyllä ne on auttanut kaikkia. Ja IRS on antanut muun muassa tähän liittyen dataa. Niin sitten Harris väitti, että Trump olisi tekisi tämmöisen sales taxin, että hän niin kuin verottaisi kaikkia. Mutta ei hän nimenomaan niihin tariffeihin liittyen, eli jos Kiinasta tuodaan vaikka tavaraa, niin niitä verotetaan. Eli se, hän ei verota omia kansalaisia, vaan niitä kiinalaisia. Eli sitten kiinalaiset valmistajat ja muut, niin joutuu sitten, tietysti sitten asiakas maksaa, mutta se tarkoittaa, Amerikan asiakashan se maksaa sen sitten, mutta se tarkoittaa sitä, että se tuote on kalliimpi, joka sitten suosii enemmän silloin amerikkalaisia tuotteita. Ja se, että sitten se tasoittaa sitä hommaa. Koska samalla tavalla kun verotetaan sitten Amerikoissa, niin siellähän verotetaan tuotteita. Jos kiinalaiset pääsee ilman veroja, niin sehän on huono. Jos sama vero verotetaan sitäkin, niin sitten sama vero sitä asiakas kuitenkin maksaa, mutta niin edespäin. China Resics, eli tähän liittyen. Niin, että tässä ei todellakaan, niin kuin hän on verrannut tätä China Resics olisi yhtä paha ollut kuin ensimmäinen maailmansota ja niin edespäin, ja Pearl Harborin hyökkäykset ja toinen maailmansota, niin todellakaan yhtä paha juttu on. Et pelkästään BLM, nämä riehunnat, missä poltettiin rakennuksia ja muuta, niin ne oli paljon pahempia. Siellä ryösteltiin kauppoja, poltettiin rakennuksia, siellä kuoli ihmisiä ja niin edespäin. Niin tässä ei edes rakennusta poltettu. Siellä kyllä jotain ammuttiin niitä mielenosoittajia, muun muassa poliisit ampui ja muuta, mutta toi on nyt aika iso juttu käydä sitten tässä. Mutta sitä aina toiset on vaan General Six. Ja Trump itse sanoi että voitte mennä osoittamaan mieltä, mutta tehkää se rauhanomaisesti. Eli hän käytti sanaa peacefully siinä omassa puheessaan muussa. Ja sitä tietysti sitähän ei tietystikään ole otettu huomioon. Sitten tämä, että Kamala Harris väitti, että Trump olisi mukaan projekti 2025 mukana. Ja Trump on itse kieltänyt nämä väitteet, ja samoin on kaikki nämä Projekt 2025 johtajat, ja mitkä siellä sitten on sitä projektia niin kuin on miettinyt, niin he on myös sanonut, että Trump ei ole siinä mitenkään mukana. Ei ole mitään, niin kuin, mitään faktaa, mitään todistetta ei ole, että mitään faktuaalista todistetta tai viitettä, tai ketään ei ole sanonut, että Trump olisi siinä mukana, paitsi Kamala Harris. Eli niin kuin, tämä on niin kuin salaliittoteoria tämän käytännössä. Semmoinen on kuin projekti 225 kyllä olemassa, mutta Trump ei ole siinä mukana. Tämmöisiä sitten on niin edespäin. Niin ja Kamala Harris väitti muun muassa sitä, että ei ole olemassa semmoista osavaltioa, missä niin kuin vauvoja tapettaisi. Ja no tässäkin mulla olisi. Mä katson, jos mä saan nyt nopeasti sen sitten kaiveltua, niin mä näytän sen tästä teille, mutta on olemassa sellainen kartta, missä näkyy kyllä, että siellä on sitten on myös puhuttu siitä, että homma menee näin, että osassa ei saa niin kuin ollenkaan aportoida, osassa saa 6 viikon aikana, sitten täällä on niin kuin, jossa saa niin kuin 3 aikana vielä saa, tai sen jälkeen ei saa, ja sitten niin edespäin, ja tässä on niin kuin jo se ihan viimeisinä päivinäkin saa, ja jossain ei ole mitään niin kuin säädöksiä siihen. Eli siellä saa käytännössä, niin kuin, tämä yksi henkilö kertoi siitä, että siellä on oikeasti lääkärissä sillä tavalla, kun lapsi on syntynyt, niin sitten kysellään vähän äidiltä, mikä tilanne, että pistetäänkö niiri pois vai ei. Eli siellä on sitten neuvoteltu lääkäreiden kanssa siitä, eli jossain näistä osavaltioista ja sitten tumasiinista. Eli näin on, eli se faktuaalisesti vaan on näin, että siellä myös sitten syntyneet vauvatkin voidaan abortoida tai viimeisellä viikolla ja niin edespäin. Tämä on sitten enemmänkin tämä fracking muun muassa. Ja
hän on sanonut hyvin selvästi, että hän ei bannaa frackingia, mutta se on videolla siitä ajasta nähdään, kun hän on sanonut, että hän kyllä aikoi silloin. Hän oli täysin sen frackin bannauksen kanalla silloin, eli mihinkä toi liittyy johonkin öljyjalostukseen tai johonkin. Ja niin edespäin. No, tämäkin on, mitä on koko ajan niin kuin vasemmisto toistanut, vasemmisto media valehdut tästä koko ajan, että Trump olisi niin kuin, että hän on natsi ja hän on rasisti, ja sitten hän sanoi, että ne neonatsit tuossa jossain mielenosoituksessa, että ne oli todella mukavia ihmisiä, ja sitten kun se oikein mennyt se valhe läpi, että Trump olisi näin sanonut, niin sitten ne väittää, että Trump olisi sanonut, että ne on mukavia ihmisiä oli molemmilla puolilla. Ja sitten siinä niin kuin implikoidaan sitä, että hän olisi väittänyt tällä sanomalla, että myös ne natsit oli mukavia, vaikka Trump on erikseen sanonut, hän piti pitkän puheen siitä, että minkä takia siellä porukka niin kuin osoitti mieltä siihen patsaan poistoon liittyen, ja että siellä oli mukavia ihmisiä molemmilla puolilla, ja sitten hän erikseen sanoi, että mutta hän ei tarkoita niitä neonatseja ja muita fasisteja siellä, mitkä pitäisi täysin tuomita. Ja voitte käydä katsoa, kun katsotte sen koko puheen kontekstissa, niin siellä on se kohta, mikä on jostain syystä leikattu pois, kun on haluttu Trumpista tehdä pahis, että joo, että todella mukavia ihmisiä oli siellä. Ja sitten kun katsoo koko kontekstissa, hän on erikseen sanoo siinä, että ne pitäisi tuomita. Ja niin edespäin. Sama tämä Blood Patti juttu, niin Trump puhui verilöylystä, niin hän puhui siinä pitkään siitä, että miten hän saa autoteollisuuden kuntoon ja niin edespäin. Ja sitten jos Kamala Harriksesta tulee presidentti, niin se tarkoittaa autoteollisuudelle verilöylyä. Se oli se konteksti. Mutta tässä on 25 kohtaa. Mä en nyt näet kaikki käy läpi. Tässä on muun muassa myös Kamala Harris väitti, että hän ei ole koskaan halunnut defund the police. No kyllä me tiedettiin, että ne aina halusi sitä tehdä. Ja sitten on videopätkiä, missä me nähdään, että hän on myös ollut sen puolella. Nythän väittää, että hän ei ole sen puolella. Aikaisemmin ollut. Eli tällaista. Tässä oli tämä video. Mä nyt tästä teet tämän pitempään. Tilatkaa kanava, jos nämä jutut kiinnostaa. Ja tykätkää videosta. Jakakaa video eteenpäin myös, niin näille saadaan sitten näkyvyyttä. Kaikki tämmöiset hommat auttaa. Jos haluatte tukea rahallisesti, sekin onnistuu. Videon alla on tiedot, sieltä voi tsekkailla sitten. Ja mun piti tähän näyttää vielä loppuun myös, että teetä löytyy nyt, nimittäin teetähän on täällä aina ollut kaiken maailman erikoisteetä löytyy skl-kauppa.com. Eiku skl-kauppa.etsy.com tämä sivusto, sekin linkki on tuolla videolla. Meille tuli nyt tämmöisiä hienoja teepalloja myyntiin tänne myös, eli tässä tulee mukana tämmöinen ametistikivi, ametistisydän. Ja sitten tonne voi irtoteet laittaa, kun me myydään irtoteetä tuolla, ja sillä rahoitetaan SKL:n toimintaa, niin aika hienon näköisiä settejä löytyy myös sitten sieltä, eli tuollaista. Tuommoinen söpö teepalo löytyy, ja sitten onhan siellä sitten teetä myös, täällä on nimittäin nyt myös custom teetä myynnissä, eli täällä on erilaisia lemmenteetä, detox tee, kehonpuhdistus kuurimamassa tuossa, sitten metsähenkien kutsu ja lemmenteetä löytyy tosiaan. Ja sitten on tämmöinen, jos haluaa vähän maistella eri juttua, niin tuossa on sitten jokaisessa 3-5 grammaa, eli jokaisesta saa niinku 5 kuppia parhaimmillaan saa yhdestä tehtyä, nämä irtoteetä tosiaan. Ja pipaminittuun löytyy, mutta tosiaan tämmöinen custom tee on sitten, missä on saatte sitten itse valita, mitä teitä haluatte siihen. Eli mistä mä näyttäisin paremmin. No, täältä näkyy, jos te menette, niin tuossa on toi listaus, tuon voit zoomata. No, ehkä se tuossa näkyy parhaiten, joo. Niin 27 eri vaihtoehtoa, mistä saa valita sitten, minkälaista yrttiteitä haluaa. Että okei, että mä haluan vaikka, mä haluan, että siinä on ruusun terälehtiä, piparminttua, sitruunamelissaa ja sitten lakritsin juuri jauhetta. Niin se onnistuu sitten. Täällä on muutamista sitten kerrottu, mitä ne vaikuttaa, mitä hyötyvaikutuksia niillä muun muassa on. Ja täällä ne esimerkiksi ruusu auttaa painon pudotuksessa, siitä on tutkittua tietoa. Pipaminitto antaa ruoansa stressitasoihin ja alentaa niitä.
Tämäkin auttaa Ronsonin ongelmiin. Ja sitten Romanissa nostaa keskittymiskykyä. Antivirallisia ominaisuuksia muun muassa herpestä vastaan ja niin edespäin. Henkinen selkeys, keskittyminen, rentoutuminen. Et näitä yrttejähän on tuhansia vuosia käytetty tämmöisen niin kuin parantiviinkin tarkoituksiin, mutta me emme myy näitä parantiviin tarkoituksiin, koska FDA ja muut ei ole sitä mieltä. Vaikka näistä löytyy tieteellisiä tutkimuksia, että ne kyllä parantaa, mutta meidän täytyy aina mainita, että me emme myy niitä semmoisiin tarkoituksiin. Käykää sieltä tsekkaamassa tosiaan sitten, ja muuta voi sitten kysellä tarkemmin, jos ei osaa päättää. Täällä on nimittäin eri vaihtoehtoja sitten. Toi on halvintoa, jos haluaa vain yhtä tai kahta yrittäjää sekaisin. Sitten hinta nousee aina vähän sen mukaan, mitä enemmän haluaa. Ja jos haluaa sen lahjapakkauksen, niin voi kirjoittaa tähän sitten myös. Tähän sitten kirjoittaa ne yritit, mitä haluaa, niin me itse sitten hoitaa asian. Ja meillä on täällä sitten arvosteluja tullut ihan mukavasti. Yli 140 myyntiä on ja paljon hyviä arvosteluja. Mä en tiedä, onko porukka kirjoittanut nämä enkuksi vai kääntääkö se enkuksi ne, mutta ne on englanniksi nuo arvostelut, koska tämä sivustohan on niin kuin, tämä on Etsyssä, eli Etsy on international, mutta mä oon pistänyt nämä kaikki vaan suomeksi, nämä ostajat on kyllä suomalaisia. Tämä on varmaan, kun joku laittanut enkuksi, niin muutkin on ollut kirjoittaa. Mun mielestä täällä on joku kyllä suomeksi. Kääntäkää se vaan sitten enkuksi nämä, koska joo, ei siellä ollut, nämä on kaikki enkuksi, niin se varmaan sitten kääntää ne automaattisesti enkuksi, tai sitten porukka on kirjoittanut ne enkuksi, kun siellä on ne kaikki, right here your review, niin ehkä porukka sitten laittaa enkuksi. Voitte kirjoittaa enkuksi tai suomeksi, mulla on ihan sama, mutta on hyvin tyytyväinen, kauppa toimii hyvin täällä ja niin edespäin, ja sitten täällä on jotain näitä, mutta että näkyy, että on jonkun ostoskorissa, se ei haittaa yhtään mitään, koska tarkoittaa sitä, joku oli sen ostoskori, mutta ei ole maksanut sitä. Eli jos haluatte vaikka näitä koruja, niin nämä ei ole tosiaan vielä nyt. Tämäkin on kahden ihmisen ostoskorissa, mutta ne ei ole vielä sitten päättänytkään ostaa sitä. Eli, ja mä oon tosiaan laskenut näiden hintoja, nämä oli aikaisemmin kalliimpiakin, niin hintoja on laskenut, niin sieltä vaan ostaa. Eli täällä on myös näitä mun itse tekemiä koruja, jos noi kiinnostaa. Sitten on näitä SKL:n tuotteita myös. Ei mulla tässä sen enempää. Kiitos, kun katsotte loppuun asti. Jos katsotte loppuun asti, niin kommentoikaa taas, että katsotte loppuun asti, niin mä saan vähän sieltä sitten seurattua, että ketkä katsoo loppuun asti ja niin edespäin. Ja vähän tilastoin sitäkin meininkiä. Ja niin, tiedätte mitä tehdä sitten, jos haluatte tilata tai tykätä tai jakaa, niin kaikki onnistuu. Nähdään tulevilla videolla. Se on morjes. Tilata tuotteita, tilata kanavaa, miten vaan. Mutta kanavan tilaaminen on aina ilmasta.